Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa ei ollakaan golfia pelaamassa, vaan Harri on ansaittua lomaa viettämässä Koh Changin saarella ja Kachaa Resortissa. Varasin tämän resortin lokakuussa, kun oli koulusta syysloma. Tytär tuli täällä käymään ja maksoin 1500 batia yöltä. Ja se on nyt sitten low season hinta, ja nyt sitten kun tuo high season marraskuussa alkaa, niin hinnat varmastikin tuplaantuu ja varmasti yli tuplaantuu sitten, kun mennään uuden vuoden jälkeiseen aikaan. Meille tärkeintä oli tuossa hotellissa tuo uima-allas, ja siitä syystä nyt sitten tuli tämä kyseinen hotelli varattua. Siellä on kaksin kappaleen uima-altaita. Kachaa sijaitsee aika näppärästi White Sand Beachillä. Eli satamasta, niin ei ole kovin pitkä matka, 10 minuutin taksimatka siihen hotellille. Ja sitten kun on White Sand Beach kyseessä, se on se isoin ja ehkä vilkkain ranta tällä hetkellä, joten ihan jalan pääsi sitten illalla useampaan ravintolaan ja live-musiikkibaariin ja tulisouta katsomaan. Eli se oli meille hirveän hyvä, ettei tarvinnut istua lavataksissa sitten jatkuvasti jonnekin menossa. Ne tuppaa tuolla saarella oli aika tyyritä vielä kaiken lisäksi verrattuna normaaliin taksiin esimerkiksi Bangkokissa, joten hyödynnettiin sitten se alue, ja oltiin paljon sitten jalkaisin liikenteessä. Kurkataan pikkusen video tuosta hotellista. Huonetta nyt en valitettavasti pääse näyttämään. En ehtinyt sitä kuvaamaan ennen kuin se oli räjäytetty, joten laitoin tuohon nyt sitten muutaman kuvan Akoda nettisivulta. Sama sivusto, jota käytin tuon hotellia varatessa. Akoda on muutenkin aika hyvä palveluntarjoaja täällä Aasiassa, eli kyllä sieltä lähtökohtaisesti saa halvemman hinnan kuin sitten jenkkipalveluista. En nyt siis väitä, että Akoda on enää aasialaisessa omistuksessa, mutta ainakin alun perin oli. Joten musta tuntuu, että heillä oli aina sitten pikkusen edullisemmat hinnat kuin muilla palveluntarjoajilla. En tiedä, pitääkö enää tänä päivänä paikkansa myöskään. Varaan yleensä Akodan kautta kuitenkin itse huoneeni. Eli ainakin vaihtoehto, jos ei ole aikaisemmin semmoiseen palveluun tustunut, niin Bookingin tai Expedia, onko se hotels.com vai mikä se on Suomessa, niin niiden rinnalle, niin kolmas vaihtoehto sitten hotellivarauksiin. Mutta joo, katsotaan pikkusen hotellia ja sen jälkeen lähden rannalle kävelemään, niin päivitän kuulumiset, parangolfin kuulumiset, eli mitä seuraavana viikkona nyt sitten videoiden rintamalla ja poikien elämässä tapahtuu, niin käydään vähän sitä läpi ja jotain muutakin siinä sitten kävelessä höpiseen. Kävelee CK salille. Aamupala tuli äsken syöty. Ihan passeli. Kun miettii, että kyseessä on niinku 30 euron huone. Siihen tulee ihan passeli hinta aamupala. En kauheasti enempää voi laittaa. Hinnat oli viikonloppuna oli pikkusen korkeammat. Olisin aivan 9 kuninkaan, niin 7-vuotis muistopäivä, kun hän on kuollut. Ja sen takia osalla oli sitten pitkä viikonloppu, niin täälläkin oli saari ihan tukossa. Ja me tultiin sopivasti sitten vastapalloa. Niin muut kun lähti täältä sunnuntaina kohti Bangkokia, niin me sitten tultiin sunnuntaina. En muista, että olisin noin nopeasti tullut koskaan. 6 aika aamulla tuli lähdettyä Tonglolta Bangkokista sieltä keskustasta. Yhden pysähdyksen taktiikalla eli ampuilla ja kahvia sun muuta pysähdyttiin kerran hakemaan. Ja olikohan se nyt 10.30 oltiin satamassa, eli 4.5 tuntia pysähdyksen kanssa. Ja lauttakin tuli just minuutilleen sopivasti tai lähti kun saavuttiin satamaan. Niin tasan kello 11 oltiin itse asiassa sitten resortissa jo. Mikä oli 5 tuntiin kun puristi koko homman. Niin se onkin jonkunnäköinen ennätys. Mut joo, hinnat tippu heti. Sunnuntaina kuulin yhden tutun kautta. Hän oli siis lähdössä täältä silloin, kun mä olin tulossa.
Ja hän oli puolitoista tuntia odottanut satamassa, että lauttaan mahtui edes kyytiin. Ja hän meni sitten suvanapumille täältä Koh Changilta. Ja hän siis lähti hotellilta 10:00 täältä Koh Changilta. Ja 8:00 illalla hän oli suvanapumilla. Eli siellä on sitten ollut matkailu myöskin liikennettä ja ruuhkaa ja niin poispäin. Ja hinnat oli kanssa nyt tippunut. Eli hotelli, missä kaveri oli, niin oli 4 000 yö. Ja nyt se on 1200. Olisi ollut tää tälle yölle. Mä katsoin tuossa aamupalaa syödessäni kurkkasin, niin 1200 olisi ollut se hotelli nyt. Viikonlopuksi ne nosti hinnat 3-kertaisiksi. Mut joo, ei haittaa toisaalta. Kovin on rauhallista. En, vaikka Bangkokissa asun, niin en oikeastaan ruuhkissa viihdy, varsinkin kun ollaan saarella. Niin. Mut sen verran oli porukka. Me eilen tuossa illalla käytiin tulisolta katsomassa. Mä voisin kuvata tänä illalla, kun varmaan sama ohjelma meillä kuitenkin. Oli tää nyt porukkaa sit kuitenkin istumassa. Ei tää ihan autiosaari ole. Tuntuu, että on tosi paljon niinku länsimaalaisia turisteja. Yleensä tottunut näkemään paikkoja tähän aikaan vuodesta saarilla enemmän kuin länkkäreitä. Nyt tietysti taikut oli just viettänyt sen pitkän viikonlopun, kun lähti kotiin. Sitten jostain kumman syystä niin aika paljon tosissaan länsimaalaisia turisteja tänne. Tai no, ei täällä montaa ihmistä ollut, mutta ne kun oli, niin oli pääosin sit länsimaalaisia. Timokin on lomalla, se oli sen meidän edellisen korp-rypäsyn jälkeen. Niin. Eli Timo oli Bangkokissa. Pelattiin pari tuntia golfia. Timo lähti siitä sitten suoraan Krabille viettämään vähän lomaan kanssa. Ja siitä nyt tulikin itse asiassa jo tämän kuvaushetkellä, kun tällä hetkellä kuvaan, niin video taisi tulla eilen ulos. Siellä oli ihan pikkusen golfiakin seassa, eli Timo kävi pelaamassa yhden rundin golfia tuonne Jose Jupen kanssa. Niin sekään video nyt ei niinku painottunut siihen golfiin, mutta ihan pikkusen on golfi. Enemmän sekin oli matkavideo tai liikkumisvideo. Tämäkin myös. Heukuttakaa alaspäin sit vaan kovasti, jos ei tämmönen materiaali kiinnosta. Tai jättäkää kattomaan. Ei sitten turhaan näiden kameroiden kanssa täältä pyöritty ja yksikseen puhuttua. Golfirintamalla kaksi tai ehkä kolme videoa tulee nyt tosta Timon edellisestä Bangkokin reissusta, joka oli nyt sitten pari viikkoa sitten, puolitoista viikkoa sitten. Ja siitä tulee kaksi videoa tulee taatusti. Kolmas video on vähän niin ja näin. Tuli taas krapulassa mentyä kentälle ja materiaali voi olla mitä on. Pien tehdä jotain uutta resorttia tai ainakin rempataan, jos ei tehdä uutta. Joo, niin mentiin sinne kentälle sitten vähän rapulapäissään. En nyt muista, mitä saatiin kuvattua. Ainakaan ei ole niinku tracereita on turha odottaa. Takakamera ei ollut. Eli käsikameralla kuvattiin. Eikä täällä ole mikkejäkään. Eli todennäköisesti siitä voi joku lyhyt pätkä tulla, eli kolmas pätkä tulla. Ja nyt sitten seuraavaksi, jos ei mikään muutu, niin tämän mun loman jälkeen niin ottaa viikon verran rauhaa kotona keskittyä työasioihin. Ja sitten tuossa kuun vaihteessa, eli no, noin 2 viikon kuluttua tästä hetkestä, niin olisi tarkoitus tuonne Pattijoelle lähteä. Eli meillä olisi vieraileva tähti tullut tuolta Suomesta kylään ja hänen kanssaan olisi tarkoitus golfia pelata. Katsotaan mitä keksitään. Mielellään olisikin ihan kiva pelata niin kuin Timo ja Harri vastaan, meidän vieras. Eli me pelattais reikä. Mä luulen, että paras olisi reikäpeli Scramble. Paitsi niin, että vastapuolella tämä meidän vieras pelaa yksin meitä vastaan. Ja siinä on vaan se ongelma, että me hävitään silti varmaan 10 lyönnillä. Eli meidän vieraileva tähti niin on hipposen parempi tuossa kolopallossa kuin me ollaan, joten katsotaan mitä keksitään. Voihan se olla, että pelataan vaan ja sekoillaan. En tiedä mitä kenttiä pelataan. Voisin kuvitella, että pelataan siellä Rajongin suunnalla. Siellä on se San Andrews, sit siellä on Silky Oak ja siellä on kolmaskin kenttä. Ne on aika edullisia kenttiä ja niitä varmasti voitaisiin käydä pelaamassa.
Toki se Chichan olisi kiva pelata, kun siellä päin on. En uskalla luvata, että pelataan sitä. Mut jos vieraavan tähden nimikin sitten selviää, kuka hän on, niin selviää sitten. Saadaan video ulos. Tästä hetkestä varmaan voisi kuvitella, että me kuukauden sisään tästä videosta, mitä nyt kuvaan, niin saadaan homma sitten ulos eetteristä. Ja sitten varmaankin olisi tarkoitus pelata toi Royali kanssa, eli en nyt valitettavasti muista kuka oli, mutta joku oli käynyt kommentoimassa, että olisi kiva se kenttä nähdä. Ja se on ihan kiva kenttä. Pelasinkin sen tuossa vähän aikaa sitten. Pelannut sen parikin otteeseen. Mä pelasin yksin eikä kuvannut. Niin. Jotta saadaan toi Timo tulee Bangkokkiin, niin käydään ehdottomasti pelaamassa se Royali. Se on mun mielestä kiva kenttä. Ja taisin tehdä oman enkkani siellä, kun pelasin viimeksi. Olisi tasa 90 ollut tulos, jos en väärin muista. Oli aika lähellä, että olisi menty 90 rikkiä ekan kerran elämässä. Mut joo, sen Royali käydään ehdottomasti pelaamassa. Ja sit varmaan olisi tarjottu se Chiang Mai myöskin käydä katsomassa. Mun tulee taas vieraita tänne tuossa lokakuun loppupuolella tulee pikkuveli. Se lakaa yliopistollessa siinä mallissa, että uskaltaa lomalle tulla muutamaksi viikoksi tänne. Mä luulen, että tehdään niin, että kun hän saapuu tänne, niin me ollaan Bangkokissa Roidin kanssa hetken aikaa ja sitten mä otan kanssa vähän vapaata ja lähdetään sitten pikkuveljen kanssa Chiamaihin Timoa moikkaamaan ja odotetaan siinä sitten taas pari kolme rundia golfia, kun sinne päästään. Mulla on itsellä kanssa muutto tossa. Mä oon nyt reilu vuoden asunut tosta Honglulla ja se kämppä on noin 110 neliöä. Hyvä lokaatio ja vähän turha iso vaan mulle ja mä itse mietin, että mä saisin ihan pikkusen säästettyä rahaa, jos muutan pikkusen pienempään. Mä muutan nyt sitten Rompongille, eli ei kauhean kauas. Park Origin Condo. Niin. Sukuvit soi 22 ja 24 välissä. Pääsee Rama Nelosen kautta ja pääsee Sukuvitin kautta hyvin, eli hyvät yhteydet. Ja alue on kiva, mä tykkään siitä alueesta. Muutan siihen, se on vähän pienempi nyt sitten. Kaksi makuuhuonetta edelleenkin, mutta 64 ja vuokra tulee aika paljon alaspäin. Mä voin vaikka siitä tehdä, jos kiinnostaa, niin sanottu kämppäesittely, kun mä sinne muutan. Siinä oli yksi pääsyy oli kanssa, miksi sinne, niin omasta mielestäni Bangkokin paras kuntosali siellä kondossa. Eli siihen kuuluu siihen kompleksiin 6 tornia ja kaksi niistä on 50 kerroksisia ja sitten 4 on vähän matalampia. Mutta jokaisen tornin päällä niin on 50 metriä leveä uima-allas ja sitten koko sen talon leveä kuntosali. Voin senkin näyttää, jos jotain sattuu kiinnostamaan, kun sinne muutan. Mut joo, se oli ehkä siinä pääsyynä. Ja maisemanvaihto, se on tietysti kiva täällä, kun vuokralla kun asuu, niin yleensä vuoden soppareita tehdään sitten aina, kun vuosi on kulunut. Niin vuosi on kulunut, niin sitten on mahdollisuus aina sitten vaihtaa luukkua. Eli ei tarvi niin sanotusti jumittaa paikallaan. Nämähän on yleensä myöskin sisustettuja. Vähän sama trendi ollut itsellä jo itse asiassa niin 2012 vuoden jälkeen. Maailmalla asunut, missä ikinä ollutkaan, niin aina sisustetut kämpät, niin aika kevyellä pääsee liikkeelle. Toki tuossa nyt on vuosien aikana vähän tuota tavaraa kertynyt, eli tullut pöytätietokonetta ja työtuoli ja työpöytää ja niin poispäin. Et ihan pikkusen on muutto ollut tarvetta, mutta eiköhän se jostain järjesty. Mutta aikaisemmin meni ihan vaan muutamalla jätesäkillä ja matkalaukulla vaatteet kasaan ja uuteen kämppään. Pikkuhiljaa niitä on sitten alkanut tulee lisää sitä tavaraa. Niin ihan niin helpolla ei selviä enää. Takaisinpäin menossa ja tämän resortin. Siellä aika vilkas toi. Reilusti porukkaa tuolla, mikä toi on KC-hotelli. Sekin oli, se oli vähän tyyrimpi, mutta se oli kans aika kiva näköinen. On kohta takaisin tuossa resortilla. Salille nyt menossa ja mä kuvaan tosta nyt, miten toi homma toimii. Mä kävelen rannanpuoleisen kompleksin, missä on ravintola ja uima-allas. Kävelen sen läpi ja sitten seuraavaksi sitten ton tien yli ja sitten sinne päärakennus taitaa olla päärakennuksen puolelle sitten seuraavaksi. Siellä on toinen allas ja siellä on kuntosali. Näette sen. Ei ole kyllä mikään kummonen sali, mutta jos nyt ihan pikkusen siinä pystyy jotain jumppaamaan, se on varmaan tärkeintä. Niin semmonen ehkä voisi tässä vaiheessa myöskin mainita. Todennäköisesti mä vedän voice-overina sen myöskin, kun mä kuvasin vähän videoita tuolta
matkalta tänne Koh Changille, mutta miksi valikoitu Koh Chang, vaikka tuossa mainitsin aikaisemmin, että ei ole ihan oma lempisaari kyseessä. Onko tämä nyt sitten isoin vai toisiksi isoin saari Taikamaassa Phuketin kanssa? Jompikumpi on isompi, en tiedä kumpi. Samui taitaa olla sitten kanssa top 3. Mutta on aika viidakkoinen, eli täällä on periaatteessa yksi tie, mikä kiertää tätä saarta. Ja keskellä ei ole ihan hirveästi mitään aktiviteettia. Rannat ei mun mielestä niin nätit myöskään, eikä toi hiekkakaan niin kauhean kummasta ole. Oma maku, tää ei ole paras saari, mutta tää on suhteellisen lähellä, eli Tratin maakunnassa itäänpäin. Sukunvittiä, kun painelee 300 kilometriä, 400 kilometriä, niin tänne pääsee tänne mantereen puolelle. Mutta silleen helppo tulla. Muksulla oli kans Münchenin kautta Lufthansa tänne lento. Niin oli pitkä matkustuspäivä ollut pari päivää ennen, niin ei haluttu lentää mihinkään. Se oli joko tänne tai sitten tonne Koh Samedille, mikä olisi ollut vähän lähempänä vielä. Niin ne oli ne vaihtoehdot. Ja kun meille se uima-allas oli tärkeä, niin siellä Sametilla ei ole oikeastaan 1-2 resorttia, missä on kiitettävä uima-allas. Ja ne hinnat on vähän koemmat, kun siellä on tietysti vähemmän niitä uima-allas hotelleja. Niin tää nyt siitä syystä valikoitu. Me tultiin taksilla tänne. Että oli 3 henkilöä tullessa. Niin ei oikeastaan bussit sun muut mun mielestä kauhean järkeviä vaihtoehtoja siinä vaiheessa. 6 aamulla herättiin ja taksi tuli hakemaan, makso 2,5 tonnia. No, laitetaan ruutu. Olisiko se joku 60 €? Ja matka-aika oli nyt sitten veneen kanssa, niin tasan 5 tuntia. Eli ihan kohtuullinen hinta. Ja mä kattelin niitä bussilauttavaihtoehtoja, niin ne oli jotain 1000 watin pintaa. Varmaan sieltä joku halvempikin kombo olisi löytynyt, mutta se vaatii sitten tuolla Bangkokin päässä matkustamista sinne bussiasemalle, joku taksilla tai julkisilla, ja siinä oma aikansa ja oma kustannuksensa, ja se jälkeen bussissa matka kestää huomattavasti pidempään bussissa, ja sitten se sama lauttamatka edessä vielä. Meille paras vaihtoehto. Jos joku on tänne päin tulossa ja tarvitsee kyytien järjestelyä, niin mulla on kontakti. Ei ole mitään kickbackia itselle tulossa, mutta me ollaan vuosikaudet käytetty samaa henkilöä. Ja hän itse harvoin ajaa, mutta hän järjestää ne kyydit. Kutsutaan tarramieheksi, stickerman. Kun hänen kanssaan juttelee ja hieroo näitä autoja, niin se tykkää noita tarroja lähetellä kauheasti. Siis mitä näette, Line-sovelluksessa sellaisia tarroja varmaan vastaavia löytyy WhatsAppista. Hänen kanssaan aina sitten äänetään hinnoista ja välillä vähän tiukkaakin keskustelua. Mutta todennut, että semmoinen torikauppiaan kanssa vääntäminen, niin kun on tuttu, niin toikin onnistuu. Sitä voi sitten ihan kylmästi sanoa myöskin, että en ota tota kyytiä, että se on liian kallis. Ja kyllä se sitten päivän kuluttua soittaa perään ja se hinta asettuu sitten kohdalleen. En kehdannut mennä tosta ravintolaan läpi, siellä on niin paljon palukkaa syömässä. En viitti kuvata heitä, kun syön. Tulin tästä välistä, niin voin vähän näyttää. Aamupala mä kuvasin onneksi silloin 7 pintaan. Niin silloin ei ollut vielä porukkaa, niin sai kuvata melkein rauhassa. Tai pari ihmistä osu kameraan, mutta muuten ei. Joo, nyt sitten tästä resortin läpi, eli aletaan rannan puolella. Mennään läpi täältä ja kuntosali. Hyvät nämä mun vermeet. Hiekkaset kintut. Ehkä tuossa toisella puolella aulassa. Noin voi pesastaa niitä sinne kuntosalille menee. En tiedä tajunnut katsoa, oliko muksuja tuolla. Muksu, oliko se jo altaalla uimassa vai ei. Tai tää on ollut, voisin kuvitella. Ei mitään muutakaan tehnyt. Joo, tästä mennään tien yli. Tietysti kiva, että nää on hoitanut vähän henkilö, kun vähän jeesaa ylityksessä. Jos vaan jännittämään toi tien ylittäminen. Mennään tänne toiselle puolelle. Tossa on toi, itse toi aula. Ei mennä siitä, mennään tästä suoraan vaan läpi. Näette tämän toisen puolen kanssa. Ja voin näyttää sen salin myöskin. Tosi pieni semmonen. Mä oon varmaan nyt ei käytössä, mutta jos se varmaan high season. Niin nyt on siis lokakuu 2023. Nyt tossa on toinen varmaankin aamupalaravintola sitten, jos haikkari aika on enemmän porukkaa. Nyt kun on vähemmän, niin niin kuin näkyy, niin
ylempi uima-allas. Yhtä ainutta ihmistä, olisiko kello ehkä 9 tällä hetkellä. 8-9. Ihan nätti tääkin on valittu. Tossa mä voisin huutista nää kintut. Pieni hetki. On siellä joku lasten leikkihuone myöskin. Kuvaa sinne. Ne on tämmönen hyvin hyvin pieni. Siinä onks siellä? Kilo, 10 kilon käsipainot ja tommonen ja jotain juoksumattomia. Näitä mä en ihan tajua siis. No ehkä sadepäivänä, sen voisi ehkä ymmärtää. Mutta toki sadepäivänä kai sitä pystyy, jos urheilija lähtee, niin sitä pystyy tuollakin juoksemaan. Mutta juoksumattoja tuommoista tai sulla on ranta tossa vieressä.